se Juke! Ei se Juke! Oh! Oh! Mä en ottaa, mulla on 3 boksia ottamatta. Ja tää pimppaa silleen jo, että tää räjähtää ihan sitten. Jos ei oo tämä boksi, niin mä kuolen. Joo, niin on. Daddy Mario. Listen, I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. Sama juttu sulle. Koti on harjoittelee vaan vittu. Viidessä kerrassa followerissa tähän asti. It's a hard knock life.